Hei kaikki luonnon ystävät. Nyt on huhtikuun 24. päivä. Mulla on sellainen tilanne, siis mä oon niinku lintuharrastellut noin 5 vuotta. Ja mä en oo ikin saanut huhtikuussa. Aina on tullut toukokuussa 100 lintulajia, mitä havainnoitu. Tänään kun mä heräsin, niin niitä oli muistaakseni 90. Eilen näin pikku tyllin, sitä edeltävän päivän me käytiin äitin kanssa tuolla Lammassaaressa. Mikähän siellä oli uusi? Räystäs pääsky ja joku tiira siellä näkyy, mutta mä en tunnistanut sitä 100-prosenttisen varmaksi, että mikä tiira se oli. Se Lammassaaressa mä näin pajusirkku, punajalka, viklo, suokukkoja oli ja sit mä tossa itse asiassa yksikin hauska, mikä on ollut, kun mä en oo ihan varma aina, että onko mä tunnistanut ton peukaloisen laulun. Ja sitten varmaan 20 kertaa on kuullut peukalois oletetun laulun. Nyt mä onnistuin näkee semmosen yhdessä paikkaa, missä se on laulanut jo viime keväänäkin. Eiku siis eilinen pikkutylli oli 91, mut nyt me ollaan Otaniemessä, tai missä me nyt ollaankaan. Tässä on toi Maarin torni, Laaja Lahti. Taija näki ja näytti mulle, tuolla oli räyskä ja nyt sit oli toi kalatiiran pysty erottaa lyhyempi pyrstö kuin siivet, kun se hengailee siinä maassa. Ja sit tuolla kaukaa oli haarapääskyjä ja ruskosuohaukka ja nyt on 95 ja tässä videossa vaikka väkisin, niin huhtikuussa tulee 100 lintulajia täyteen. Tuolla on liajukanoi, mutta se on vanha lintu. Hei! Nyt me ollaan Laajalahden toisella puolella. On seuraava päivä ja eilen alkoi satamaa, niin me lähdettiin se heti sen spiikin jälkeen pois. Mut homma jatkuu. Tänään tavoitteena on +1. En tiedä mitä odottaa, mut mennään katsomaan. Tuo enemmän vaatetta ja paremmat eväät. Tässähän on kesällä tämmöstä hienoa lehtoa. Mä en muista, oliks täällä joskus ollut kuhan keittäjiä? Mä en oo ikin nähnyt sellaista, mutta se olisi tosi hauskaa. Sit silläkin on jotenkin, sehän laulaa kuulemaan, että kuha kiehuu. Helppo tunnistaa. Mutta ei ne lehtolinnut oo tullut vielä. Se tulee sit. Sit tuolla oli laulo peukaloinen. Nyt mä sen tiedän. Aivan mahdoton homma. Tiltaltti. Laulu kuuluu. Saitko kuva? No varmaan katsojat sen tietää, kun mä laitan sen tähän. Tuossa on ainakin pajun näitä pörhelöitä ja huonoja kuvia. Mut oota, siis härkälintu ja toi on nyt uudet. Sitten miten me ollaan nähty sääksi, tuolla oli se en mä saanut lapasorsasta kuvaa. Punajalka viklo. Kanadahan niin. En mä ottanut kuvaa siitä. Et sä nähdä tänään vielä Lapin tiira. Ai niin joo, kun jotkut sanoi, että tuolla oli lapintiiro ja kalatiiro jonos jossain, niin en mä tiedä käydäks mun kattoo niitä. Ja sitten on kyltin mukana. Siis kyltithän, aina tämmöisissä paikoissa kun on kylttejä, ne kyltit on tosi semmosia, tiiätsä, että täällä on pohjantikka ja täällä on se ja tää. Ja sit niitä ei koskaan näy, mitä niissä kylteissä sanotaan. Täällä olisi pikkutikka vois olla ja sitten sen mä haluan sanoa tästä lintuharrastuksesta, että niin kuin yksi juttu, se Lapinpöllö juttu on aina ollut sellainen, että kun siinä meidän lähellä oli joskus Lapinpöllö, sitten me mentiin kattoo sitä ja siinä oli varmaan kuin 60 tai 40, mitä mä nyt laskin, niitä bongareita siinä ympärillä. Se oli jotenkin semmoinen, että tätäks tää niin kuin luontoharrastus on, niin mä sitä bongaamista jotenkaan hirveästi harrastaa. Sitten noi lintutornit on vähän ollut sama, että tähänkin aikaa tavallaan siellä on kiva hengaa, mutta sitten nytkin toski silleen, että kun se on vaan niin kuin, että ei sinne edes mahdu. Niin sit se ei oo jotenkin semmoista niin siistii. Niin sit mä oon ite tykännyt vaan niin kuin havainnoida noita luontoasioita silleen muuten kuljeksiessani. Tais mennä vaankin lähimetsään. Mut on tälleenkin on kiva väli käydä jossain. Laajalahdessa esimerkiksi. Koska täällä näkee kaikkea. Jallu puuttuu. Jallu puuttuu. Ja alko on kiinni tänään. Pakko vielä sanoa, kun Taija kysyi tuossa muutama minuutti siitä, että lähdetäänkö menee vai haluanko mä vielä istua. Ja mä halusin istua. En ole ikin nähnyt aiemmin. Tonne lennähti äsken heinä, tavi, pariskunta. Ei varmaan näy tästä kuvasta, mutta
sama kuin itse asiassa tänään on härkälintu ja heinätavi on ollut niin kuin elikset, eli en ole koskaan nähnyt aiemmin. 98. Keltavästeräkkä viiksi tiimali, niin se olisi niin kuin that's it. Tai jallu. Jallu ja viiksi. Lapin tiira ja jallu. Niin. Ne on niin kuin varmaan ihan realistiset. Mm. Kato, tuo sääksikin on lähellä. Homma jatkuu. Monesko päivä nyt on? Me ollaan äitin kanssa nyt Lammassaaressa. Äiti on eläkkeellä, niin sen käy varmaan. Sama kuin jos on lomalla, niin ei tarvitse tietää, mikä päivä on tai paljon kello. Mut joo, homma jatkuu. Mennään kattoo. 98. Mä tiedän, että voisi olla vaikka mustapääkerttu ja rantasipit on vissiin tullut. Mä vahingossa tossa Facebookissa niin kun näin jotain. Se olisi kaikista kivoin olisi silleen, ettei varsinaisesti tietäisi yhtään, että mikä on tilanne. Ja sit kun näkee jotain ihan ensimmäistä kertaa yllätyksenä, niin se on aina tosi kivaa. Mut. Uusi piikki. Oli vähän antiklimaattinen juttu tää, koska kun mä olin nyt ajatellut, että mä saan niin kuin hyvin edes tämän päivän nämä jotkut jutut dokumentoituu, mutta ensimmäinen uusi havainto oli semmonen kumea ääni tuolta ruovikosta. Sitten piti kaivaa puhelimesta esiin tuo kaulushaikara ääni. Ja se on nyt töräytellyt tässä niin kuin monta kertaa pidemmän aikaa. Kaulushaikara on tuolla ruovikossa jossain ja sitähän ei koskaan näe. 5 vuotta sitten nähtiin kerran, se lensi tästä yli, mutta sen jälkeen ei ole näkynyt. Mutta se on niinku 99. Sitten me käytiin tuolla lintutornilla tai se lintulava, mikä tuolla on. Niin siellä oli todennäköisesti isokuoveja, mutta pitää vielä tutkia. Ne oli aika kaukana ja mä niinku kiikareilla näin, että oli semmonen käyrä nokka. Sitten kun se mun mielestä näytti lyhyeltä ja sitten taipuu nopeasti sieltä tai silleen vähän enemmän sieltä päästä, mutta sitten mä en oikein tiedä mikä se koko, se oli melkein kalalokin kokoinen, mutta joku sanoi, että ne olisi iso kuovei, mutta en tiedä, se oli vähän sellainen epävarma. Mutta sitten tässä ruovikon lavalla, tuosta lensi äsken viiksi timali, ja se oli niinku varma havainto, ihan paljain silmin näki sen, ei kerinyt edes kiikaroida eikä varsinkaan valokuvata sitä. Noin viiksitimallithan on hankalia tälleen niin kuin kevät-kesä aikaan, kun ne vaan on tuo ruovikossa ja sitten ne välillä lentää tosta yli ja mä oon joskus tässä monta päivää istunut ja sit saanut jonkun yhden kuvan ehkä, missä niin kuin lintu on tunnistettavissa. Olin ajatellut, että olisi nyt tosi kiva, että tähän video saisi sen niin kuin, että mun 100. lintuhavainto tälle vuodelle on se joku ja sit siitä olisi hyvä kuva tai video tai jotain, mut sinne se lens, ellei me nyt sit jäädä odottelemaan tähän niin kauan kuin äitin huulet muuttuu siniseksi. Nyt tuolla on taas toi ihan sairaat bileet. Tuolla on niinku lokit ja varikset ja